Parturikampaamo Peruukkiliike Ari Sandberg Ky on erikoistunut jo 30 vuoden ajan toimittamaan peruukkeja ja hiuslisäkkeitä. Onpa ongelmasi mikä hyvänsä, löytyy monipuolisesta peruukkivalikoimastamme erilaisia väri- ja mallivaihtoehtoja naisille ja miehille. Toimitamme myös yksilöllisesti valmistettuja peruukkeja ja hiuslisäkkeitä. Pitkä kokemuksemme sekä korkea ammattitaito takaavat asiakkaillemme hienotunteista ja yksilöllistä palvelua omassa, rauhallisessa tilassa. Tervetuloa hyvän palvelun liikkeeseen!